Tervetuloa Lapualle, kevätvehnälohkolle. Täällä on rikkatorjuntaan viljelijä valinnut Rexate 440 valmisteen, joka on uutuus kesälle 2021. Eli se tuli tänä vuonna markkinoille. Rexate on tällainen laajatehoinen kevätvehnän, syysvehnän, rukiin ja ruisvehnän valmistaja. Laajatehoisuudella minä tarkoitan sitä, että se teho on niihin perusrikkakasveihin, leveälehtisiin rikkakasveihin, mutta myös heinämäisiin rikkakasveihin. Eli siinä saadaan teho hukkakauraa, juolavehnää, luohoa ja itse asiassa moneen muuhunkin tällaiseen heinämäiseen pellolla kasvavaan rikkakasviin. Rexaten etu on se, että siinä kaikki kolme tehoainetta, mitä siinä on, ne löytyy yhdestä purkista. Se on puolen kilon purkki, raimainen valmiste. Itse asiassa on vielä aika pienet käyttömäärät, eli sillä yhdellä puolen kilon purkia kevätvehnällä esimerkiksi ruiskuttaa 12,5 hehtaaria. Eli se ei tarvi lisäkseen mitään muuta kuin vain dassoil kiinnikkeen. Ne kaikki tehot saadaan siitä yhdestä purkista. Siinä on kolme tehoainetta, eli pyroksulaami, mikä hoitaa ne heinämäiset rikkakasvit. Sitten siinä on florasulaami, laajatehoinen gramma-ainetehoaine, mikä hoitaa monet leveälehtiset rikkakasvit. Ja sitten kolmantena siinä on auksiinitehoaine Arylex, joka on myös hyvin laajatehoinen niihin leveälehtisiin rikkakasveihin. Eli käytännössä noin kolmella tehoaineella varmistetaan se, että Rexate käytännössä hoitaa pelloilta ne meidän yleisimmät rikkakasvit. Ja sitten siinä on iso etu se, että kaikki noin kolme ei ole gramma-aineita. Siinä on kaksi gramma-ainetehoainetta ja yksi auksiinitehoaine. Ja se etu näkyy tässä, eli gramma-ainetehoaineet tehoaa tuonne kasvupisteeseen, mutta sitten auksiinitehoaine, kun siellä on ollut mukana, eli se Arylex, niin se teho tälleen, eli se kasvi alkaa tekee mutkaa, ja tämä teho näkyy myös tosi nopeasti pellolla, parhaimmillaan alle vuorokaudessa. Ja miksi tämä on tärkeää, niin kun se teho tulee kahdesta eri suunnasta tähän rikkakasviin, niin sitten gramma-aineresistenssiä ehkäistään. Eli se Arylex tuossa valmisteessa pitää huolen siitä, että sitten gramma-aineresistenssiä ei pääse kehittymään. Ja toi on noiden kolmen tehoaineen ansiosta sellainen hyvin tehokas moneen rikkakasviin. Niin kuin tälläkin lohkolla, niin rikat on ollut aika isoja. Tässä on pillike ja se on saanut tällaisen vähän isommankin pillikkeen kyllä täysin kanttuveen. Ja täällä oli hernettä viime vuonna ja nyt oli tosi kova rikkapaine, niin on kyllä tosi hyvin tehonnut. Mulla on kaverina Jaatisen Matti Hankkijalta. Kerro Matti vähän, minkälaisia kokemuksia, käyttäjäkokemuksia sä oot kuullut Rexatesta. Sä oot kuitenkin tänä vuonna nyt sit myynyt viljelijöille. Niin mitä sinä olet kuullut siitä? No ensinnäkin voin niin sanoa, että Rexate oli kyllä todella suosittu aine, että kyllä niin teidän tekemä tutkimustyö jo tässä useamman vuoden ajan niin Suomessakin ja kokeet, niin kyllä edesauttoi siihen, että aine kyllä lähti heti myyntiluvan saatuaan tosi hyvin liikenteeseen. Ja kyllä nyt kasvukauden aikana, siis kun palautteita on kerännyt, niin Rexate on tosi hyvin kyllä putsannut pellot. Ja niin tämä lohko nyt, missä me seistään, niin tästä kun nopeaa havainnoa, niin kyllä näkee sen, että pelto on puhdas. Kyllä. Että sanotaan niin kuin se, että määrättyjä ongelmarikkakasveja, esimerkiksi valvattia ja ohdaketta, jos on ollut, niin osa asiakkaista on terästänyt Rexatea sitten vähän MCP-alla, että vielä on saanut sinne tehoa, mutta kun näitäkin esimerkkipaikkoja on, missä Rexate on yksistäänkin niihin tehonnut hyvin. Rexatehän on ihan hyvä jo yksistään sinne ohdakkeeseen valvattiin, mutta jos sitten ongelmaa on enemmän, niin silloin kannattaa, niin kuin sanoit, että niin laittaa se puoli litraa tai litra sillä välillä MCP-alta. Kyllä. Ja se soveltuu siihen oikein hyvin, eli ei vaikuta Rexaten muihin tehoihin. Ja se mikä pitää muistaa myöskin sanoa, mikä Rexatessa on hyvää, eli ei esimerkiksi ole mitään jälkikasvirajoitteitakaan, että se on niin kuin hyvä ominaisuus myöskin tuotteessa ja myöskin niin kuin hyvä sekoitettavuus muiden aineiden kanssa, että siitäkin on niin kuin tullut hyvin niin kuin, tai asiakkailta kyllä positiivista palautetta. Että sellainen niin kuin kokonaisvaltaisesti hyvä rikkakasviaine. Näinpä. Ja nyt varmaan paljon tulee syysvehnää kylvöön, niin ensi keväänä Rexate on tosi hyvä vaihtoehto sinne syysvehnän rikkatorjuntaan. Kyllä. Eli löytyy hankkia valikoimista. Kysykää paikalliset asiantuntijamyyjältä tänne lisää.